Varmaan se onnistumisten tunne, että mä oon sen verran uusi vielä, että aina kun osaa tehdä itsenäisesti jonkun uuden asian, niin siitä tulee tosi hyvä fiilis silloin. No ainakin aamulla, kun tulin töihin, niin radiosta tuli todella hyvää vanhaa musiikkia. No, se, että mä saan tehdä tässä hienossa firmassa ja hyvien kavereiden kanssa töitä, oman alani koulutusta vastaavaa työtä ja lähestulkoon itse päättää siitä aikataulusta, missä ne tehdään.